Terve. Se oli sitten jouluaatto tänään ja kinkkukin varmaan jo tuolla uunissa valmiina naisystävällä, niin menen sinne sitten mähkiin. Voisinpa kertoa yhden joulutarina ja tässä on vähän varoitusta kaikille. Tästä on nyt jo kauan kun siellä oli sitten naisystävän kanssa 10 kilon kinkku, jotain 10-11 kiloa. Ja aatonaattona ruvettiin sitä paistaa ja se oli aattoaamuna valmis. Ja aloin sitten maistelemaan sitä ja niin poispäin. Ja maistelin sinne sitten päivän mittaan ja muuta ja vähän jouluaattohyvänkin mittaan. Ja sitten se oli joulupäivänä, niin se oli suurin piirtein iltapäivällä 2 aikaa loppu. Sitten mä kysyin naisystävältä, että saiko sä siitä yhtään? Saihan 4 siivua. Mä oon kertonut tämän joskus aikaisemminkin, mutta se on semmoinen, mikä on jäänyt semmoiseksi ikimuistettavaksi meidän väliseksi jutuksi, mutta tässä oli se, että ei saa syödä jouluna itsensä sairaalaan ja mäkin paras puhuja, mutta otetaanpa. Oho, täältä sitten aukesikin luukku 24 ihan tällä vähän isompana. Katsotaan nyt, mitä epäonnen keksissä sitten sanotaan vielä tänään. Nythän pitäisi olla joulumieltä. Täällähän pitäisi olla semmoista, mikä nostattaa mieltä. Tässä on sitten ton näköinen kuva päällä. En tiedä sitten, kuinka se näkyy sinne. Mä yritän sitä digitaalisesti zoomata, mutta katsotaan nyt, mitä täältä löytyy. No niin, täällä on sitten vähän enemmän tekstiä, taas tankero englantia, niin for a long, long time you will only share your pet with books and chocolate. Joo, eli pitkään jaat vuoteesi kirjoja ja suklaan kanssa, eli semmonen mietelauselma tuli tässä sitten jouluksi ja mä oon kyllä kova lukea ja varmaan jouluna tulee suklaakonvehteja ja muita, että kyllä siinä kirjoja ja suklaata varmaan onkin vuoteessa, mutta kiitoksia Satatukulle kalenterista ja mä toivotan kaikille teille hyvää ja rauhallista joulua.